Yes. Hyvä Timo. Nyt on tiukka. Joo. Tuohon. Hyvä. Yes. Pysyy. Joo. Hyvä Timo. Hyvä. Noin. Tiukkana. Se on sun. Joo. Hyvä Timo. Yes. Hyvä. Hyvä. Jaksaa. Muista hengittää. Hyvin menee. Hyvä Timo. Noin. Tarkasti. Hyvä. Yes. On voimaa. On voimaa. On. Kaikki peliin. Yes. Jalat. Jalat. Rauhassa. Hyvä. Jalka. Yes. Hyvä. Hyvä Timo. Se on niin kova. Vasen käsi oli tuolla 2 sormen openina siinä kun mä käänsin manttelista, mutta Pysyi. se huuto vaan niin kun joku sanoo sulle, että se pysyy, niin Niin se pysyy. Voi että Kiitos. tässä on ihan liikuttu. Kiitos Timo. Eikö se sitä kautta pois? mä menen. Kyllähän se nyt päälle pitää kiivet. Ai. Hyvä. Sieltä tulee mies kuusenoksien alta. Hyvä. Oli hienoa. Päivät ekalla vedolla. Joo. Olihan sitä hierottu jo sitä loppuun. Joo. Se oli ratkaiseva kun niin kuin fiiliksen kannalta, kun se oikean käden heitto siinä alkuosassa. Joo. Se meinasi irrota, mutta sitten mä kuitenkin pidin loppuun asti, Aivan. sain hyvän krimpin. Silti pysy. Niin. Yes. Tässä on mies myyttien takana. Timo Toivonen. Mystinen. Mystinen Timo Toivo. Ja sitten Vesa lähettää hanttiin.